merkki tuosta täyteen, niin se oli 5 minuuttia peliaikaa, aktiivisia puheenvuoroja, kysymyksiä. Juristin kiristys, missä mulle vaaditaan salassapitosopimuksia, en suostunut, maksoin 7 000, kun en suostu salassapitosopimuksiin, millä olisi huijattu verovirastoa niin, ettei tarvitse maksaa verot. Minä maksoin verot, minulle maksoi tämä lasku 7 000 euroa, mä tein oikein. Enkä tehnyt niin kuin PAMin juristi vaati salassapitosopimuksia. Siinä on todisteet, dokumentit, kaikki sitä, mitä mulle on tehty. Ja nyt sulla pyritään viittakin. No niin, nyt mulla on seuraava tapaus. Otin Fintran kurssilta. Kaveri oli 7 kuukautta töissä, oli 4 kuukautta kurssilla. 3 kuukautta liukuvasti sitten teki jotain töitä, sanoi itsensä irti. Sitten ruinas takaisin. Ja mä otin tunti töihin, sovittiin tuntipalkka. Hän oli muutaman päivän tuntipalkalla. Sen jälkeen hän vaatii, nyt hän on ollut pois jo, mitä se on vuoden verran jotain. Niin hän yhtäkkiä kotoa käsin keksi, että minulla oli työsopimus hänen kanssaan, minä olen nyt rikkonut työsopimuksen, ja hän vaatii, nyt minun kimpussani on pro. Toimihenkilö union, ja vaatii 50 000 euroa minulta, että minä olen ottanut Fintran kurssilta jätkän töihin. Ajatelkaa, siis siinä on todisteet teillä, mahdollisessa oikeuden, puhutaan tosias. Mä maksoin mistä tuli tämä PAMI-juttu? 2 kahvilalikkaa, joka rupeaa rettelemään. Mut tulee bussifirmoilta, tulee tekstejä, mulla on kassakaapissa edelleen. Vaihtakaa keittiöhenkilökunta. Minulla on 2 eri konsulttia, jotka otin opettamaan asiakaspalvelua. Nää ei suostunut, nää toi sairaslomatodistukset ja nauro vaan toi tiskille. Ja leikkivät sairaslomilla ja pisti koko kahvilatoiminnan seis. Minä käytin 3 juristia, kun ei uskonut yhteen, että täyttäisikö tämä työsuhteen purun merkit. 3 juristia sanoo minulle, että kyllä tämä niin kuin nyt menee läpi siitä. Ei mene kuin 1,5 vuotta. PAMI lähtee vetämään niin, että siinä oli joku muotovirhe. Minulle maksoi, PAMI vaati 17 200 rettelöivän kahvila likan pois laittamisesta. Ja sen, minä en suostunut PAMin kiristykseen, niin minä maksoin 24 000. Tuo paperi maksoi minulle totuuden takia 7 000 euroa. Tämä tekee niin kuin järjestyneen rikollisen tunnusmerkiksi se, että liitot harjoittavat rikollisuutta. Lakimies sanoi, että tämä on maan tapa. Ja siis se rikkoo itsekriminointisuojan, se mitä sulta pyydettiin. Kyllä, sun piti allekirjoittaa paperisalainen sopimus, jossa sä tunnustat rikoksen. Mä en suostu siihen. Arvon osallistujat. Pienyrittäjän puheenjohtaja. Haluatko joku muu tietää tästä tapauksesta? Toimisto. Me vastaamme. Mulla on molemmat tapaukset. Toinen on vielä 5 000. Minä olen maksanut jo 24 000. Päivittäin viikoittain. Kuka haluaa, mutta ei kaikilla ole. Tämä on yrittäjien arkipäivän Suomessa.